uskovien ja itseään uskoviksi sanovien ihmisten riidat ovat olleet eräs kristikunnan rasite, suorastaan kirous, jo ensimmäiseltä vuosisadalta lähtien. Paavalihan joutui nuhtelemaan Korinton uskovia siitä, että he riitelivät toistensa kanssa, haastuvat toisiaan oikeuteen ihan uskomattomien ihmisten edessä. Eräs maa nykyisessä kristikunnassa, jossa tämä hyvinkin voisi olla totta, on Yhdysvallat, koska siellähän ihmiset muutenkin haastavat toisiaan oikeuteen. No, muistuu mieleen edesmenneen vapaakirkollisen pastori, kirjailija, toimittaja, runoilija Vilho Rantasen kirjasta, jos oikein muistan, Vakavaa ja hupaisaa sanaa. Sitä lueskelin huhti-toukokuussa ollessani siellä kotisuomessa vierailulla. Esimerkiksi sitä kirjaa. Ja siinä oli sitten tapaus, joka oli silloin 1970-luvulla kirjoitettaessa vanha. Se hyvinkin on voinut olla 1900-luvun alkupuolelta tai keskivaiheelta. No, joka tapauksessa, jos oikein muistan, niin Norjan pääkaupungissa Oslossa kaksi kilpailevaa kristillistä ryhmää, seurakuntaa tai muuta yhteisöä, molemmat halusivat jonain yleisenä juhlapäivänä, oliko se sitten vappu tai kenties Norjan kansallispäivä, molemmathan sattuvat olemaan muuten toukokuussa, niin halusivat varata itselleen paikan torilta ja sitten evankelioida. Ja varjellakseen näiden kilpailevien kristillisten yhteisöjen mainetta, tuo Rantanen kutsui yhtä ryhmää Jeesuksen ystäviksi ja toista ryhmää Kristuksen todistajiksi. Ja jompikumpi näistä ryhmistä saapui ensin torille ja toinen saapui kohta sen toisen ryhmän jälkeen. Ja siellä ikävä kyllä nämä ihmiset, jotka väittivät olevansa Jeesuksen omia, alkoivat riidellä keskenään. Ja oliko se sitten seuraavana päivänä, kun eräässä Oslon sanomalehdessä oli kirjoitus, jossa uskosta osaton henkilö ihmetteli, että miten ihmiset, jotka väittävät olevansa Jeesuksen seuraajia, riitelevät toistensa kanssa ja tuomitsevat toisiaan harhaoppisiksi ja niin edelleen. Kun siinä oliko poliisipäällikkö tai joku muu viranomainen tullut asiaa tiedustelemaan, niin molemmista näistä kristillisistä leireistä, vai pitäisikö sanoa lahkoista, oli ihmisiä sitten tullut kiivaasti syyttämään sitä toista ryhmää. Ja oliko poliisi jopa kysynyt, mutta ettekö te molemmat ole Jeesuksen seuraajia, ja sitten toisesta, kun oli sitten sanonut eräs veli tai sisar, että ei, siis me olemme kyllä todellisia Jeesuksen seuraajia, mutta tuo toinen ryhmä ei ole. Että kun tällaista tapahtuu, ja varsinkin jos tätä tapahtuu ihan uskosta osattomien ihmisten kuullen ja nähden, ja nykyään internet-aikanaan tällaiset voivat levitä kulovalkean tavoin alta aikayksikön, ei ole ihme, jos ei kovin paljon hengellistä herätystä kyseisillä seuduilla ole. Eli tämän takia kannattaa rukoilla, että vaikka me emme yhtä näkyvää yhteistä paikallisseurakuntaa saisikaan aikaan ennen Jeesuksen takaisintuloa, niin kuitenkin saisimme selvästi nykyistä syvemmän yhteyden, jossa voitaisiin joitain tai useitakin kertoja vuodessa järjestää yhteisiä evankeliumiskokouksia, rukouskokouksia ja niin edelleen, muita kristittyjen yhteistoiminnan muotoja, joiden tarkoituksena ennen kaikkea olisi se, että mahdollisimman paljon ihmisiä tulisi pysyvästi ja koko sydämisesti uskoon. Mahdollisimman paljon luopioita uudistuisi ja niitä, jotka ovat sisäisissä kahleissa kiinni, niin pääsisivät niistä, sairaata paranisi todella vilpittömästi ja oikein vaikuttimin Pyhän Hengen täyteyttä janovia uskovaisia täyttyisi Pyhällä Hengellä ja tulella ja innolla levittää evankeliumia ja jouduttaa Jeesuksen takaisin tuloa. Eli tällaisia ajatuksia. Jumalan siunausta teille kaikille.